hyvin. Hyvä. Hieno tyttö. Joo, ole hyvä. Hyvä. Yes, hyvin. Superraude! No jes, super! Hienosti, hyvä! Tosi taitava! Hyvä! No jes, super! Raude! Hyvin! Oi, mitä lyösti! Raude! Super! Hyvä luntu! Taitava tyttö! Onko hieno? On super! Oi, miten taitava! Super luntu! No raude, hieno! Hyvä! Super raude! Super hyvin! Raude, miten hieno! Super! Hyvä! Jes, hyvin! Hienosti! Super! Hyvä! Hieno tyttö! Jes, hyvin! Hyvä! Super taitava! Siihen me jätetään olipa taitava! Hyvä! Vähän! No niin on se mun. Mamma on oma pieni rakas. On ollut tosi rakas. On. Mamma on ihan niin pieni lapsi. Niin. Oliko hauskaa? Oliko? Niin. Hyvä! Hieno maahan! Hyvä! Jes, miten hieno, jei, hyvä, hieno luntu, supertaitava, hyvin, hienosti, loppu, hyvä, hienosti, maahan, menevä, siitä suunnasta, maahan,